teknologiaa hyödynnetään opetuksessa yhä enemmän. Markkinoille tulee uusia sovelluksia. Osa niistä on maksullisia ja osa ihan ilmaisia. Kouluille liikuntateknologian käyttöönotto ei juurikaan tuo lisää kustannuksia, jos opetuksessa käytetään oppilaiden omia laitteita, esimerkiksi matkapuhelimia. Tällöin vaan täytyy muistaa, että vanhemmilta on kysytty lupa laitteiden käyttöön. Liikuntateknologiaa voi hyödyntää esimerkiksi suunnistuksessa, jolloin ei tarvitse edes erillistä sovellusta ladata puhelimeen. Oppilaat voi esimerkiksi kokeilla selfie-suunnistusta, jossa karttapohjalta valitaan piste, jonne oppilaan täytyy löytää ja ottaa sieltä selfie. Tällä tavoin myös ryhmäsuunnistuksessa on helppo kontrolloida, että kaikki ryhmäläiset on käynyt rastipaikalla. Opettaja saa paljon irti esimerkiksi erilaisista videointiohjelmista, hidastusvideoista. Niillä voi antaa palautetta oppilaalle muun muassa oikeasta suoritustekniikasta. Lisäksi kouluilla voidaan käyttää tanssisovelluksia, puhelin voi toimia peliohjaimena. Nämä toimivat esimerkiksi hyvin myös välituntiliikunnassa. Opettajien kannattaa tarttua rohkeasti liikuntateknologian käyttöön, vaikka omat tekniset taidot eivät olisi kovin korkealla tasolla, koska oppilaat kyllä omaksuu nämä sovellukset ja pelit hyvin nopeasti. Suomalaisilta pelintekijöiltä on tullut viime vuosina paljon hyviä pelejä. Esimerkiksi Jungle Race-peli, jossa kerätään hedelmiä, toimii hyvin myös opetuksessa, että myös sitten kannustaa oppilaita liikkumaan vapaa-ajalla.